Seuraan uutta videota. Tänään te pääsette näkemään maalausvideoa, mutta tänään ei ole mun vuoro maalata, vaan pupujen. Tänään ne pääsee maalaan omat puusydämet, ja jos sullakin on oma lemmikki kotona, niin sä voit päästää myös sen maalaamaan näillä ohjeilla. Siihen tarvii tällaisen puusydämen, ja tällaisia mä löysin askarteluliike Taitavasta. Akryylimaaleja. Ja viimeisenä tällainen uudelleen syljettävä pussi, jonka sisään mahtuu se sydän. Siinä oli kaikki tarvikkeet ja nyt puput pääsee valkkaan värit. Mä laitoin nämä maalipurkit riviin ja sit niiden taakse herkkuja. Ja sit kun ne oli kuivunut, niin mä kirjoitin sinne nimen ja päivämäärän. Tällaiset näistä nyt tuli ja mä toivon, että sä pidit tästä videosta ja että tää toimii myös sun omalla lemmikillä. Me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!